9096 Leila. Peto 98 Muusa 99 Taika valmistautuu. Kiki kakkosilla on radalla Sheltti Nipsu ja Anu Rantanen Tanskista. 16-13 Chippi, 16-14 Siivi valmistautuu. 22 on pois, 23 on pois, 24 on pois. Näyttää aika hyvältä, kun tuon loppulaan saadaan mallikkaasti Annalla. Kyllä vaan! Ja varmasti mielellään vielä siihen sitten roiva parannus. Tällä on Duracellista virtaa tällä koiralla oikein hyvin vielä. Ei ole pitkä päivä koiraa uuvuttanut, ei sitten tippaakaan, saattaa olla vasta vetreytynyt kunnolla ja lämmönyt ja nyt vasta irtoaa. Ainakin näyttää siltä nyt tarkkana, ettei mennä sinne hienosti ohjattua hyvin, että nyt ollaan hyvällä mallilla. Käsi pysyy vakaasti tuomarilla alhaalla kontaktilla, sitten kepit sisään valitettavasti virta. Olisi ehkä kannattaa pikkasen rauhoittaa, no mikä siinä ole neuvoma. En osaa tonkaan verstaa. Ehdottomasti -0. Näin 4.1.12 aika ja radalta taisi tulla vitonen. 10. Parson Tibi, Tuija Rank antaa tämä on espanjalaisen koira. Toi Kirsi Hiltunen Järvenpää Mäkinen urheilu, joka on nyt matkassa tämä mustasilmä. 60 Peikko, 61 Sade, 62 Manne, 63 Carlos valmistautuu. Et sä nyt enempää? No elikkä Olli Jussila. Hei, sä et rupee huutaa. Hylky nopeasti. Kaksi kolmessa radalla Koirikolli ja Riili ja Julia Karne Jakista valmistautuu 13.18 Aiko, 13.19 Paluu. Ja seuraavana on lähtövuorossa Borderönin Mörkö, Lea Heiskanen, Hukka Putti. Meni kovaa joukkue tulossa tältä porukalta. No nimittäin meni, että kaikki tyysi. Kilpailevien maksien joukkueen radalla Lapin porukoista lähdössä viimeinen koira, seuraavana sitten Porikolli Ainolaiset ja valmistautumaan myös Masa kuunteles täällä, Tervujoukkue. Iloinen mieli korvaa puuttuvan äänen. Ei, taitaa vähän mennä. Yksi mikä tuota Borderönin joukkuetta ei puhuta ainakaan, niin on tämmöinen iloinen mieli ja innostavuus ja kekseliäisyys ja kaikki muu tällainen. Siellä on asutkin ihan viimeisen päälle ja on nähty vaivaa kyllä tämän homman eteen. Akirolin idean mukaisesti.
lähtee nyt Border Collien joukkue Ainolaiset. Eli nämä on Aino Border Collien pentuja kaikki, jotka kisaavat Maisa Valkeamäki, Chili, Ville Liukka ja One, Pirjo Ylijuuti ja Fan ja Teemu Linni ja Vin. Ja luvassa on nimittäin ankkurinalla pikkusen verran tiukempaa tuomarointia peikkaan. Ja Medi Operot. Parsot kierra, Evelin Saho, Attiduureelijat, heille tuli ylki tuossa heti alku Medelle. Siellä valmistautuu Medessä 18-14 Krompo koko. 18, kun sehän onkin poissa, niin vaan 18-15 Tepa, 18-16 Onni. Eli ja elikkä onko Tiina Puistoa ja kääntönautteli Pete lähettyy, alkaa olla Medin alkaa olla lähtö lähellä. Ja täällä maksukilpailevien joukkueradalla on Ainolaiset ja radalla nyt on eikä vaan se on. To the Batmobile. Let's go. Atomic batteries to power. Turbines to speed. Roger. Ready to move out. Nyt on imatolaisia